No niin, me lähdetään kattoo minkämoinen poika tämä Niilo on. Joo. No, tulkee sissi, kun minä luulen, että te olette murhaajia. Kiitosta. Joo, sissi, kun... Ei mitään. Sulla on täällä tämmönen mesta. Juu, minä tässä isoisältä kuule perintöisenä, että sai vähän muffinsia ja sai vähän tämmöstä viinosta tänne, niin minä kuule kutuun sinut, mutta kun minä luulen, että ne oli nää naapurin Jaskan hullut, jotka mennäs tulle tänne. Jaa. Joo, niin minä meinasin, mut kun... Joo. Niin, sä oot Niilo asunut nyt täällä 2,5 kuukautta. Niinku saanut perinnön ja oot sitten tänne tullut, niin mitä sä teet päivisin täällä? No noin. Mä joskus historiatunnilla kuule penskana kuuntelin, että ne oravan nahat ois kuule semmoisessa hyvässä hinnassa, niin mä oon tuossa ikkunassa katsellut, että ai että on hyvän kokoisia oravia ja mä oon kuule ottanut tuolta kapulan tuolta noin ja lähtenyt kuule perään ja en oo kyllä vielä yhtään sanonut rahaa, mutta kaljaa aina on varraa, koska perintörahat. Oot sä koskaan kuullut niinku minkin nahoista? Koska siis oravan nahkat on niinku, ne on historiaa. Niin kuin sä sanoit, että sä oot historian tunnulta, niin miksi oravan nahkoja 2000-luvulla? En kyllä tiedä mitä sä poika kyllä tarkoitat, että kyllä minä kuule joskus kuulin noista euroista minun siskolta, mutta kuule tämmösen minä sain minun ukilta. Kuule siellä on paljon kolikoita. Mutta kun ei nuille saa mitään, kuule oravan nahat, niistä saa vaikka sukat käärittyä, kuule poika. Mun kuule hei, nyt tuli mieleen, että mun pitää näyttää sulle jotain, kuule. Jaa. Tuppa mukaan. Joo. Mä otan tästä vaan kameroja. Joo. No niin, tulla mukaan. Otahan tässä kengät ja... Mitä me mennään katsomaan? Minun harrastuksia tämmöstä, mitä minä tein vapaa-ajalla, kuule. Jaa, vapaa-ajalla. Lähtee tänne noin. Kuule vaari puhuu mulle joskus, että pitää semmonen heinälato tehdä, niin minä tein aivan oma heinälaudan tonne, kuule. Siis mitä? Toiko on sun heinälato? Se on mun heinälato, mä rakastan mun heinälatoa, mä tykkään siitä. Mitä tapahtui? Mun heinälato! Se meni rikki! Okei, mä oon nyt ollut tässä ton meidän tämän heinäepisodin jälkeen, niin Niilo lähti aivan suorana tonne mettään. Ja se huusi vaan, että nyt ne oravat jää kiinni, että ne on tuhonnut mun elämäni. Ja siis mä nyt odotan, että Niilo tulee takaisin ja me nähdään sitten, mitä tässä tapahtuu. Että me palataan sitten asiaan. Noniin, nyt näyttää sitten Niilo. Ainakin kuulostaa siltä, että Niilo olisi tulossa takaisin. Mitähän siellä tapahtuu? Ja voit tietää, kauhea ryhmättely vaan. Mitä? Siis se Niilo jahtasi jotain ihmistä. Ne lähti tonne vaan menemään. Ja siis mitä vittua täällä tapahtuu? Siis kuka tää Niilo on? Siis se on ihan kaistapää. Se ei niinku... Miksi mut aina laitetaan näihin hommiin? Mä en käsitä. Niilo! Mitä tapahtuu? Rauha pääs karkuun! Niilo, kai sä tajuat, että se oli ihminen. Se oli orava! Se on Teppo!
Kuka? Mikä? Se on Teppo! Hei, Teppo moi! Mitä mies? Hei, kuule minä pistän saman vittua? Mitä? Kuule saman tien tässä näin. Tää on sama kaveri. Hei, sä olit Teppo, Niilon puheiden mukaan, ja Niilohan jahtas sua tuolla pihalla. Joo, Niiloni on vähän tommonen. Siis miten niin tommonen? No, Se yritti tappaa sut halolla. no kyllä nyt omaishoitajakoon, niin kyllä Niiluore sanoo, minun ymmärtää, se on vähän tommonen. Miten niin tommonen? Sä omaishoitaja, mitä? Joo, no Niilo nyt näkee oravan vaikka hirvesä tai vaikka jäneksessä tai mitä tuolla on pihalla ihmisiä niinkö minäkin. Mitä? Et sä voi olla tosissas tämmöisessä asiassa. Toi Niilo on ihan vitun kaistapää. No Niiloni on vähän tommonen. No miten niin tommonen? No tommonen, kyllä sä ymmärrät, se on mies. No niin, homman nimi on se, että noi 2 vitun kaistapäätä on tuolla saunassa ja ne haluaa mut sinne mukaan. Mä en todellakaan halua mennä 2 kaistapään kanssa saunaan, siis vittu mä kuolen sinne. Toinen jahtaa halolla ja toinen on omaishoitaja, joka ei tajua, että toinen... Kameromies! Nee! Saunamaan! Heti! Mulla ei näköjään ole vaihtoehtoja. Kuulkaa, se on pääs semmonen juttu, että mä kun en päivällä sun oravaa, niin mä kuule tänään saa. Eikö oo kisaa oravia liikettä, eikö niin? Kuule Teppo. Kyllä Teppo ymmärtää mua, mutta entäs tää meidän kuvaajamies? Ymmärrätkö kuvaajamies mua ollenkaan? No, se on tietysti vähän tommonen, kyllä sä tiedät. Niin, parempi tietää. Kyllä. Te nyökytä nyt vähän jos tiit. No niin, hyvä. Tosiaan. Kois lähtää vähän metalleen. Ota myös viinasta. Ja vähän viinasta, niin kyllä se innostuisi kuvaajamieskin. No sitten tiedätkö, se on vähän tommonen. No tommonen. Älä kuulkaa pojat, kuule. Ei oo ikä ollut nää hauskaa, mutta nyt kuulkaa otetaan kuule hölkö. Ota ensin jalliin. Eli otetaan vähän Highlandia. Kuulkaa, kuule. Mennäänkö hyvä? Ei kyllä nyt piisaa juman suikeli, mulle kyllä piisaa tämä. No, miten se nyt tommonen? No, mitäköhän luulet tolla lailla niin? Noniin, mä oon päässyt ulos tuolta ja mä ajattelin lähteä nyt vittuhun täältä ja katsotaan mitä tapahtuu. Mitä Orava perkele!